Hyvää huomenta. Noi. Lämmin kesähelle ja sieltä kun se nokkaan tuli se vituun paskan kärki. Sitä ei vittu pyyhitä sitä persettä. Mikä vittu sinä nyt on? Niin mikä vittu sinä nyt on, kun se perse ei pysy puhtana? Ei lähetä liian kaavas, jos... Ei lähetä liian kaavas, sattuu hae tulemaan. Täällä pyörätiellä juon kahvia. Nettivihaajat, minun peräreijällä on teille asioita. No näin. Terveiset meni perille. Ciao! So, tänään on penkkipäivä. Tänään on penkkipäivä. Muistakaa ihmiset, totuus on kaurapuurossa. Mutta ei paljasteta liikaa, muuten saattaa mennä joillaan hiekkaa pyllyreikään. Massaa ja nopeutta! Sivuprofiili! Otetaan kysymyksiin, onko Mersu toiminut hyvin, on vitun hyvin. Missä Mersu on, vitusta kun minä tiedän. Onko Pemari toiminut hyvin, on. Onko kaikki toiminut hyvin, no vittu on. Missä sinä asut, vitussa. Mitä kuuluu ja vitu hyvää!